Tänään vuorossa sitten pohjois-afrikkalaista ruokaa. Tehdään nimittäin marokkolainen lihapata. Runsaasti ihania mausteita, lihaa, kuskusta ja vähän kasviksia. Itse kun opetan ihmisiä kokkaamaan, niin oikeastaan ensimmäinen nyrkkisääntö aina siinä, että laittakaa mausteet öljyn kanssa paahtumaan, koska se öljy tuo sitten mausteista erilaisia nyansseja esiin. Paritaan hetki näitä, me lisään sinne keltasipulin, valkosipulin ja sitten jauhelihan sekä suolaa ja sitten paistetaan niin, että jauheliha kypsyy. Tässä vaiheessa me lisään sen täysjyvän kuskuksen, eli tämä nyt on oikeastaan se hiilihydraatin lähde. Sitten sinne 5 desiä kuumaa vettä perään. Voit laittaa kannen päälle ja hauduttaa nyt tämän ruoan kypsäksi. Sitten loppuvaiheessa niin me lisään sinne aprikoosit, mitkä mä palottelen, vähän yrttiä. Ja sitten ihan lopuksi tehdään vielä tämmönen hyvä turkkilainen jogurttikastike. Tämmöisen mausteisen padan kanssa toi meillä tämmönen vähän viileä jogurttipohjainen kastike. Eli jogurttia kulhoon, vähän sitruunan kuorta, sitruunan mehua, hunajaa, mustapippuria ja suolaa. Pikku sekoitus ja se on valmis. Ja sitten granaattiomenan siemenet vielä lopuksi lisätään tuohon valmiin marokkolaisen lihapadan pintaan ja aletaan nauttimaan.